Jes, tervetuloa taas mukaan seurailemaan. Se olisi kisaviikko itellä. Lauantaina olisi Helsinki Open, eli mitä tässä on 4 päivää. Eilen oli kevyt päivä, semmoista herkistelyä ja tänään kauttaisi ihan raskasta tempausta. Ja katsotaan, että missä kunnossa se ollaan. Mitä uskaltaa laittaa aloituspainoksi? Noi latsit jumissa. Tää alkaa olla semmoinen, että joka videossa sanon samaa, mutta oli tossa sunnuntaina vedin 3 voimisteluryhmää, missä kaikissa oli tuolla tangolla, rekillä tehtäviä liikkeitä, niin kun siinä näyttelee ja tekee muutaman kerran muscle upia sun muuta, ei pitkään aikaa ole tehty sellaisia, niin mä veikkaan, että se veti itteni niin juntturaa. Et eilen piti ihan kunnolla lämmitellä auki. Mutta tänään se tuntuu ihan hyvältä. Vähän kun pyörittelee tankoa tässä näin, niin tietää miltä kroppa tuntuu. Vastaanottella roikkuminen kyllä. Se kertoo, jos on latsit jumissa. Hyvä venytys kanssa. Mennään kääntyy noin olkapäät tai kyynärpäät aina ulospäin ja vääntää ranteita, niin huomaa, että jos noin latsit kiristää, ne ei anna se käsivarren kääntyy eteenpäin. Ranteet on alkanut ottaa hittiä jostain. Tää nyt heti vaan käyttöön. Rannet tuet silleen, ettei ylirasita ainakaan ennen kisoja liikaa. Vähän suojella. Pitää kyllä jotain tehdä, alkaa vahvistaa näitä sitten ihan kunnolla. Kunnon old school puuvillaset. Tästä meitsi digaa. Vielä kun näitä sais aitona nahkasena. Semmos mitä voisi itse rasvailla. Tuntuu ihan hyvältä. Hyvältä, kellaan pitää. Fiilistää. Räjähtävyys, kädet rentoja. Otetaan kans vähän lyhyemmät tauot. Musta tuntuu, että mä oon yleensä pitänyt vähän liikaa taukoja, niin ei pysy lämpö päällä. Aika monet asiat korjaantuu sillä, että laittaa vaan painoa lisää. Ainakin yleensä. Itellä. Jos puuttuu yritystä, niin laita painoa lisää. Jos puuttuu tekniikkaa, niin vähennä painoa. Tässä näin vähän pienemmällä korotuksella, että saa tommosia ei liian kuormittavia toistoja sisään.
alkaa olla siinä hilkulla, että mä löydän taas sitä tempausta, niin mä haluan keskittyä siihen, että ei jätä liian isoja harppauksia, vaan kelleen saada vaan niitä laadukkaita toistoja aina pikkukorotuksella sille, että saa samanlaisen meisingin siihen. Tuntuu jotenkin erilaiselta tempaukset tänään. Mä en osaa selittää, vähän niinku ehkä hallitumpaa, semmoista niinku semmoista, mitä sen pitäisi olla. Me nyt katsotaan, että miten se pysyy tässä näin, kun laitetaan lisää painoa niin kasassa. Luottaa vaan ohjelmointiin. Kun treenailee, niin sä et ole aina herkimmillään, niin luottaa vaan siihen, mitä coachi laittaa. Niin sitten kun kisatilanne alkaa häämöttää, niin sitä alkaa huomaa, että alkaakin kulkee kummasta. Trust the process. Karkas eteen. Tuo oli semmonen, että sen ois todennäköisesti saanut juostua kiinni skabassa. Mun nyt kokeillaan ottaa solidei. Ei mitään semmosia, missä riskeeraa. Joo, eikä ota seuraavalla pois. Ei tää painavaa. Vähän alkaa katoa se fiilis. Se tarkoittaa pikkuhiljaa semmoset painot, että ei nosteta enää fiiliksellä, vaan runnulla. Siinä vaiheessa työt on jo tehty ja suoritetaan. Pikku pumppaus tuli oikealla kädellä. Joo, niin nyt alkaa olla vähän limittiä. Sain kaivettua. Pitää katsoa, että oliko ihan hyväksyttävä. Vähänkään hiinä. Mutta tempausennätys ilman remmejä. 115 kiloa. Sitten vaan nostetaan kisoissa tää sama. Ja vähän enemmän. Loppu oli sitten vähän plus 10 kiloa tähän ja vetoja. Ja sitten pikkuset takakyykyt, niin saadaan paineet pysyä jaloissa kisoihin. Sitten taas linjausmatto. Yhden kerran kyykkäsin ilman, että mulla oli tätä. Ja ulkoreisi rasittu siitä taas. Niin nyt kyllä pitää ihan
Onkin aikaa kyykkäillä kaikki, etenkin raskaat. Tällä niin saa jalat oikeasti samalle tasolle. Eli mullahan oli se, että mä kyykkäsin silleen, että mun vasen jalka on oikeat jalka aika paljon taaempana. Ja mä en itse edes huomaa, enkä havaitse sitä silminkään tästä. Niin mun pitää käyttää tätä näin, että mä saan samalle linjalle, niin ei aktivoidu toispuoleisesti mun jalat. Sillä mä sain jonkun vuoden vaivaan ne kivut pois. Se on välillä nämä pikkuasiat, mitkä laittaa sut tuntemaan itses tyhmältä. Soi sitten 2 päivää kisoihin ja eilen oli lepopäivää. Ja näyttää siltä, että pitää käydä teippikaupoilla myös. Ihan lopussa. Tänään olisi luvassa vähän nivustempauksia, sitten raaka riveä, ylöstyöntöä ja vauhtipunnerusta. Etureidet on vähän jumissa. Joku jummi tuossa etureidessä kiristää vähän patella ylä- ja alapuolelta. Jumi on voimaa. Ei varmaan koskaan auennut käsi tosta sormen tyveessä, peukutyveessä. Mä otan vähän viimeiset teipit siihen, jos vähän suojaisi. Mutta eiköhän tää 90 on semmonen hyvä työsarja. Pitää olla RP7 silleen, että sais sen 3 toistoa vielä päälle. Tuntuu ihan hyvin räjähtävältä. Ei ollut niin hyvä. Toinen mennä jäädä taakse. Piti vähän seivaa. Mä tulee vedettyä käsillä vielä liikaa. Tai keskittyy vaan sen ponnistukseen. Vaan kunnolla yritystä peliä, ei tommos pelleilyä.
Siinä oli vähän yritystä. Eikä heitä siihen. Ei kurita liikaa ennen skaboja. Sitten vähän työntöä loppu. Katoin tosta videolta, niin on se pakko ottaa vielä yksi. Et saa sitä fiilistä. Oli ihan hukassa. Ei se hirveän hyvä ollut, mutta tuli ainakin helposti. Raaka riveä ja ylös työntöä. Kyllä löytää sitä räjähtävyyttä ja fiilistä, etenkin ylös työntöä. Loppuun sitten vähän vauhtipunnerus kakkosia. Ja päivä oli siinä. Se olisi sitten perjantai, mikä tarkoittaa, että huomenna on kisat. Tänä aamupaino oli tasan 7,3, eli sen kanssa ei tarvii mitenkään pelätä. Tossa oli toissapäivänä vielä kilo ylipainoa, mutta se johtuu todennäköisesti siitä kebabista ja yhdestä oluesta, minkä mä vedin silloin. Mut nyt pitää käydä hakee sitä sormiteippiä apteekista ja sit käydään hakee vähän lisää tsufetta. Alkaa sekin vähän loppumaan, niin käydään Töölössä samalla kahvikaupassa. Katsotaan eka öljyn määrä. On tarpeeksi. Pitää piakkoin vaihtaa uudet öljyt kanssa tähän näin. Siitepöly on kyllä ihan joka puolella. Pyörkii ihan tommosen töhnän peitossa, vaikka ei oo. Pitkään joku pesi. Pistäis tulpat vielä korviin. Pyörällä kun menee, niin ne äänet on niin kovia. Jos paljon ajelee ilman tulppia, niin kuulo huononee. Sitten vaan menoksi. Se oli sitten vikat herkistellyt tuota teippiikin. Teippiikin ei se lopu kesken. Kokeillaan miten tää uusi leukoplassi toimii. Mulla oli 5 vuotta vanhaa jemmassa, niin sitä on käytellyt vähän. Tää on kyllä semmosia solidia teippiä, mikä pysyy hyvin. Morjes. Solidia teippiä. Ei ole ehkä silleen niinku mukavimmasta päästä, että on semmoista venyvää harsoteippiä, mutta pysyy sormessa ja liimatkin jää sormeen treenin jälkeen. Alkaa olla kelikin kohillaan silleen, ettei hirveästi lämpäilyä tarvii enää.
Tänään olisi ihan klassista tempaustyöntöä silleen kevyehkösti. Vähän pidetään paineita, mutta ollaan huomenna sitten palautuneena. Tai ei välttämättä täysin palautuneena, mutta semmosen herkkänä. Tää on se mun ongelmakohta tässä. Pikku voimajumi saa olla päällä. Mennään karkkaa vedossa tanko vähän eteen. Pitää keskittyä, pitää keskittyä. Tuossa ekas kävi se mun klassinen sille, että allemenossa päästään tangosta irti. En tiedä miksi. Ja sitten saattaa samalla liukuu vähän kapeammalle noi kädet vastaanotossa. Sellainen mikä ei niinku käy millään tavalla järkeä. Pikkasen hakemista. Raakana saa parempia, kun siinä tulee enemmän yritystä. Jotenkin tää on semmonen paino, mitä ajattelee vielä, että on ihan kevyt. Mutta se painaa sen verran, että pitää olla jotain keskittymistä. Että se saa liikkua hyvin. Eiköhän tää tästä otetaan sitten vähän työntöä. Kertakiellon päälle vielä pitää ottaa yksi täydellä yrityksellä. No nyt tuli parempi.
se oli siinä. Vähän otin ekstra toistoja, et saa pikkasen fiilistä. Mutta näillä mennään. Ei tää mitenkään erityisesti luottamusta nostattanut tää treeni, mutta eipä siitä voi oikein mitään sanoa, kun heiluttelee tämmösiä painoja. Ja itse söinkin just ennen treeniä. Mutta huomenna nähdään. Sitten vaan unta palloa, tarkkaillaan painoa, että mahutaan painoluokkaa ja huomenna runtua. Kiitos kun katsoit videoa. Jos tää kiinnosti sua, niin laita ihmeessä mun kanava seurantaa, niin nähdään ensi videossa Helsinki Openeissa. Ja ennen kuin se video tulee julki, niin toi video voisi kiinnostaa sua.